pahas. Ja kuitenkin ollut jopa kohtuullisen iso auto. Niin. Aikana. 600 se Fiattiin verran. Tai Mini. Mä hukkasin sen turva. Varmaan siinä takalattialla se on. Ei meidän ulos. Nyt mulla on tää tässä. Joo. Tähänkö se työnnetään? Kato eka, että se tulee täältä ylhäältä alkaen suoraan. Ja sitten No ei se kyllä ihan suoraan. käännä se sit suoraan, muuten se tulee tuottaa haastetta. Joo. Muovisesta osasta pitäen ja täältä ylhäältä painaen, niin sit sä saat vedettyä tätä Joo. tavallaan pienemmäksi tätä lenkkiä. Tää on se, mistä sä sitten kiristät sen ja säädät. Aha. Tää on kyllä jotenkin ihan solmus nyt. Ei se noin, tolleen se tulee Joo. yläpuolelle. Ja nyt tää ei millään yltä tonne. Onko se sit liian vähän sitä lenkkiä niinku alhaalla vai? En mä tiedä. Ai siellä oli se rauta. Joo. Okei, mä katsoin tuota. Joo, ei se, joo. Sit kyllä se naksahtaa siihen. Pitääkö mä painaa tätä? Joo, ja se muovin täytyy mennä siihen. Laitat sen muovin vaan siihen alas ja sitten muovin painat, niin sit se. Joo. Noniin. Ja sitten tästä jotenkin kiristää. Joo. Paina Ja ei sun tarvi painaa niitä, sä vaan vedät siitä. Niin. Ei kiristy, niin ei tää kyllä nyt tiukalla. Eikö ole hienot tommoset uuden? Mulla on jo 3 gramppia tullut ja mä oon vasta saanut kun turvapyö kiinni. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/kautta Keski-Suomi. Sitten otetaan Oliko tässä jotain käynnistysproseduureja? joo, yksi pumppaus kaasupolkimella, niin avaa tai itse asiassa sulkee ryyppyläpän, joka toimii sähköisesti ja lämmön mukaan. Okei. Kun oletetaan, että se on kylmä se ryypyn semmonen bimetallispiraali siellä, niin nyt kun mä painan kerran kaasupoljinta, niin tavallaan siellä mekaanisesti vapautuu se läppä ja se menee kiinni. Joo. Ja samalla kiihdytyspumppu antaa yhden ruikkauksen bensaa siinä, niin sekin kanssa auttaa. Kiva tollain siritys. Siis mä en muista, siis onhan mä nyt varmaan lapsena ollut volkkarin kyydissä, mutta Joo. mulla ei ole mitään muistikuvia volkkarista. Joo. Ei mitään. No nyt saat uusia. Kyllä. Mut yllättävän hiljainen tää on kuitenkin. Joo. Juu, ei tää. Mikä vuosimalli tää oli? 1972. Se on loistava vuosikerta. Ja niin, Eli tälläkin autolla voi olla tänään just synttäri. sen pystyisi selvittämään runkonumerolla aika tarkastikin, Joo. että missä kuussa. Pitääkö meidän nyt tyhjäkäyttää tästä pitkään vielä? Että jos tuossa tallin seinässä sellainen mustat 2 läiskää. Eiköhän sieltä lähinnä vesihöyryä. Aromikasta vesihöyryä tulee. Onks valot päällä? Sä voit tosta saada kunnia ja laittaa valot Vedetään. päälle. Ui. Ihan niin paljon kuin se tulee. Se Noin. on parkit eka ja Ja sit lähetään. Vähän kyllä pelottaa, kun tää turvavyö ei kiristynyt nyt enemmän. Mut aika... Siis äkkiseltään näin mukavan pehmeä tää jousitus tässä alusta. no hei. Niin, Mut kauhea bensa-haju tuli. sä näit miten korkeaprofiiliset noi on noi renkaat tässä. Niin, Siinä on on osa varmaan, jousitusta. varmaan puolet koko. Ja sitten tässä on aika iso rengaskoko ollut Juu. niin kuin tän aikaiset On, sautukset. joo. Tämähän on suunnilleen tuossa ID7 on sama kokoinen halkasia tuossa Joo. renka. Kauhean lujaa se ajat. Toimiiko nopeusmittari? Toimii. Siellä on niinku tuollainen LED-valo. No ei varmaan ole kyllä LED-valo toi 50 kohdalla toi. Samanlaisia on sitten ollut niissä Mersuissakin, mitä mulla on ollut. Joo. 50 kohdalla korostettu. Joo. Mitä tässä on? Tuossa on hätävilkut. Juu. Mikäs tää on? No tässä on sitten niinku, saa vähän ajoviimaa Joo. tai niinku raikasta ilmaa otettua tosta. Elikkä molemmin puolin on oma venttiili sitä varten jo. Mut nyt kun tästä puuttuu vankka, niin tää puhaltaa Niin muutenkin puhaltaa, niin paljon, joo. että ei Tulee voi pitää kaikki tuolla. kiinni. Tää on ihan yhtä hyvä ilmastointi kuin tosta Visissäkin. Kyllä. Mutta Mut tosta puuttuu tosta raitisilmakotelosta tiiviste, joka Joo. tulee sitten etupeltiä vasten, niin sen pitäisi ainakin vähentää ei haluttua puhallusta. Joo. Mutta siis, mikäs tän auton tarina nyt on? Mä oon vaan huomannut, että tällainen on ilmestynyt tähän meidän pihaan tässä loppukesällä ja sä oot tätä alkanut rassailemaan, niin Joo. kerro nyt vähän mikä tää on. Ja mistä tää tuli? Joo, tää on Rouva Lohikäärmeen isän projekti ollut alun perin ja
olisiko ollut 2017, kun Trafin mukaan on vaihtunut hänen niminsä. Ja... 7 vuotta sitten. Joo, no kohta alkaa olla 7,5 vuotta siitä. Mutta 7-8 vuotta sitten alkanut. Mutta eikö tässä aika lailla niinku purettu kaikki osiksi ja maalattu siis, sitten koria, joo. hankittu puuttuvat osat? Tiedätkö yhtään missä kunnossa tää oli silloin 7? Joo, siis tää oli kevyesti keula kolaroitu ja hapanta on ollut ihan kohtuullisesti, kun katsoo, miten paljon tonne on tehty sitten ruostepaikkoja. Niin. Isoisä ja hänen veli korityöt tähän autoon. Todennäköisesti tää kori on ollut irti tosta pohjalevystä kanssa. Kaikki hitsaukset ja kaikki alustaosat on siellä läpikäyty. Sitten oikeastaan se jäi siihen kuntoon, että niinku sisusta oli laittu, no kattoverhoilu oli paikallaan, eipä juuri muuta. Niin. Ja sitten se projekti on jäänyt siihen. Se vietti siinä vuosikausia ja sitten sitä tavallaan potemista on kuultu paljon, että ei ole se kupla sitten edennyt sieltä mihinkään omiin avuin ja ei ole sitten tosiaan isoisällä ollut enää voimia. No mä nyt sit ajattelin, kun mulla oli kesälomaa tuossa elokuussa pari viikkoa, että soitetaan nyt sinne vaarille ja käydään nyt vielä niin kuin läpi, että mitä siitä autosta tosiaan nyt puuttuu ja mitä hän muistaa, että silloin tekivät. Ja olihan toi isoisä sit joskus vähän varovasti ehdottanutkin, että mitä jos tuli sitten pojat käymään tänne, niin koitettaisiin niinku vähän tehdä sitä eteenpäin, mutta mä en sit oikein niinku sille ajatukselle koskaan lämmennyt, kun tavallaan meillä on tuolla hyvät varusteet ja muuta, että mieluummin sen olisi sinne ottanut, kun käyn tavallaan sitten tien päällä vähän tekemässä. Se, että toi vaimokin innostui tästä autosta, niin sehän oli tietysti iso vihreä lippu. Niin, se on. Sitten se niinku muodostui ihan selväksi, että tää tulee hakea sieltä. Laitetaan se kuntoon mahdollisimman paljon siinä elokuun pari viikon kesälomalla. Joo. Se ei ihan siinä tullut vielä valmiiksi. No ei tullut, kun tää tuli virallisesti remontoidulla koneella. Joo. Ja tiedossa oli, että siinä on aika paljon kampiakselissa päittäisvälystä. Ja tässähän on sitten niinku tavallaan tässä moottorityypissä niin mahdollista simmata sitä pois. Semmonen terve päittäisvälys on enintään 0,15 mm. Tai ei välttämättä terve, mutta se on niin maksimi, mitä saisi olla, kun heittokellolla mittaa. Ja mähän sitten mittasin, että se on 0,6 mm. Okay. Ja se oli tosiaan se klappi semmoista, että sen niinku käsin liikuttelemalla tunsi ihan älyttömän selkeästi. Joo. No siinä tuli huomattu, että on sitä kyllä ylös alas pystysuunnassa ja sivusuunnassakin ihan älyttömän paljon. Ja sit siinä tulikin se epäilys, että mites toi remontti nyt on oikein mennyt sitten. Nimellisesti tää oli remontoitu tää moottori. Että se on niinku... Eli vanha semmonen nyrkkisääntö, että jos joku sanoo, että on niinku just remontoitu kone tai on hyväkuntoinen kone, niin se kannattaa aina purkaa ja katsoa, että on, mitä se on. No näin se on ju. Että ei kyllä voi oikein luottaa mihinkään. Mutta sitten sä purit koneen vai ostit sä uuden? No sekä että sitten. Kyllä mä siis halusin purkaa sen vanhan padan toki. Ensinnäkin siksi, että mä vähän tutustuisin siihen koneeseen, koska tiedossa ei ollut mitään ratkaisua siinä vaiheessa. Ihan mahdollinen vaihtoehto siinä vaiheessa oli se, että sitten laitetaan se kuntoon, jos vaan mitenkään järkevää. Ja mä aloin sitten samalla vähän kuulostelee ja googlailee, että vieläkö tuolta jokkisharrastajien jäljiltä löytyy vajan takaa 1300 koneita, niin että aika onnekkaasti kävi niin, että entisen naapurin isällä olikin sitten tuossa Espoossa. Oli sitten niin sanotusti tommonen raakamoottori eli ilman apulaitteita. Joo. Me käytiin hakea se sitten Seatmiin takakontissa tuotiin. Ei sitä sitten sen enempää purettu, että kunhan nyt venttiilikopat avattiin ja valutettiin vanhat öljyt pois. Joo. Ei ollut mitään oudon olosta siellä. Sitten me kasattiin siihen ympärille apulaitteet ja jäähdytyspellit tosta. Ja se lähti sitten käyntiin aika Joo, ei siinä. Tuolla se hyrrää tälläkin hetkellä. Että niinku, siitä toki siis mitattiin sitten se päittäisvälys ja se todellakin oli niin terveen rajoissa. Joo. Olisiko ollut 0,1 tasan. Joo. Mitäs tässä nämä tekniset speksit, paljon tässä on tehoja? No tää on nyt tää 1300, eli tää on niin sanottu peruskupla. 1300 kuutioinen pata,
onko se 31 mm kaasari, yksi kurkkunen. Virranjakaja on sekä mekaanisella että alipainesäädöllä. Oi kauhea kiihtyvyys. Mut siis mä oon yllättynyt, että miten pehmeetä tää kyyti on tässä. Joo. Ei tää olekaan huonoa. Ei. Siis jos miettii, että tää on ollut niinku se... No joo, tää nyt ei ole ensimmäinen iteraatio tästä automallista, mut onhan tää koppa ja pohjalevy aika pitkälti samanlaiset. Joo. Ja hyvin niinku tommoista alkukantastakin. Niin, no. Miettii, että taka-akselissa niin on tommoset niinku sauvat, joiden päässä noi takapyörät on. Et ne ohjauskulmat muuttuu ihan hemmetisti tuossa sisäänjoustossa. Niin. Mut se on just sitäkin ominaisuutta saatu kuitattua pois sillä korkealla rengasprofiililla ja sitten myös rengasalkasijalla. penkit on aika hyvin eristetty. No nää ei olla orkispenkit. Joo, ei mutta kumminkin, että penkeissä on hyvä jousitus. Että se tavallaan on myös osa sitä niin. kokonaisuutta noin penkit. Joo, no mutta 1300 Paljon heppoja. 40 heppaa olisi. Joo. DIN-heppaa. Ja 4 vaihdetta. 4-vaihteinen loota, joo. Enempää ei tarvii. Onko akun esilämmitystä? Akkuhan on tää sisällä, eikö? Joo, se on takapenki alla. Et periaatteessa jos joku istuu päällä, niin se voi vähän lämmittää. Tässä on ollut vakiona siis ton käynnistysakun nestetason varoitusvalo mittaristossa. Sitten jossain kohti deaktivoitu, että siellä on. Joo. Mut vielä tosiaan löytyy ne piuhat sieltä. Joo. Oliko 870 kiloa oma massa? Se on kyllä, kevyimmät sähköautot on 1600 kiloa. No joo, okei, jos vertaa miihin, koska se on aika sama kokoinen. Joo. Mitäs se on, Se on 1150 vai jotain sitä 200 luokkaa. kiloa? Sehän Ja on siinä on kyllä 80 hevosvoimaa. Joo. Ei tässä niinku paljon huonompi tää tehopainotus. On se vähän, mutta vaikuttaa silleen, että aika hyvin kulkee, pysyy liikenteen mukana edelleen. Ettei... Helposti joo, niin kuin tossa justiinsa heitettiin tommoseen suht tiukkaan rakoon tosta. Mä oon kyllä yllättynyt, että tää vaikuttaa näin soivalta peliltä. Että Eikö? kyllähän tää niinku voisi jopa kuvitella, että edelleen käyttäisi käyttöautona tämmöstä. Kyllä, siis joo, on taas ihan niinku käyttispotentiaalia. Mut on tää kyllä ahdas. Siis että kun ollaan tässä niinku polkapäät kiinni, ettei oo niinku minkälaista pelivaraa. Juu. Mut tietysti kun tässä on nämä astinlaudat, jotka kaventaa tätä autoa. Niin no siis tavallaan se on just, että ulkomitoiltaan isompi kuin sisämitoiltaan. Joo. Lokarit on pulleet ja astilaudat siinä. Mutta tavaratila, tässähän on frankki. Tässä on frankki, joo. Ja sitten tuossa takapenkkien selkänojan takana on toi tavaratila vielä Joo. takanakin. Eli kohtalaisesti, mutta ei toi kovin korkea toi frankki. Joo, ei se korkea oo. Mut sitten, no joo, sitten tuli se Super Beetle 1303. Siinä oli sitten, toi varapyörä oli makaava. Siinä oli McPherson jousitus. Joo. Tossa se auto saatiin niinku käyntikuntoon ja ajettavaa kuntoon siinä elokuun aikana ja sitten on ollut kaikki muu sen jälkeen. Niinku, tähän tuli tosiaan se 80-luvun lopun vai 90-luvun alun Polon, Volkswagen Polon etupenkit. Joo. Mä yritin etsiä käytettynä ihan kupla omia penkkejä, mutta ei vaan löytynyt. No mut hei, jos siellä nyt on joku siellä ruudun toisella puolella, kellä olisi tällaiseen sopivat etupenkit, niin pistäkäähän viestiä, niin katsotaan päästäisikö kauppaan. Edessä, niin siinä oli vähän enemmän tilaa sitten. Joo. Saisinko mä nyt ajaa? Otetaan pysähdys johonkin. Ja Onko tässä jotain erityisjuttuja, mitä mun pitäisi tietää? ajaessa. Niin, No pakki on niinku tavallaan vasemmalle ja taakse. eli niinku Caprissakin. Joo. Mites tää turvavyö nyt sitten aukeaa? Otat kiinni siitä muovista ja vedät ylös. Okei. Joo, se on ihan... Kyllä se on ihan Miksi käsijarru? helkkari hyvin. Ai niinku tää on katsastettu just, niin kyllähän se... Joo. Vähän outoa, kun auto pitää ääntä. No juu.
Ei saa. Kyllä se menee, kun laitat sen vaan tohon määrätietoisesti. Niin. Joo, ei. Ei oo muutamaa 10 vuoteen tarvinnut enää. Tällaisia turuloita mä en oo kyllä koskaan. Ei oo kun sentistä kiinni, mut kun tää ei nyt liu tää. Nyt tuli sentti lisää. Noniin. Onks... Minkälaiset nää on lattiapolki. Oh. Meneekö tää penkki yhtään taaksepäin? Ei. Se on nyt niin takana kuin mahdollista. Voi vitsi, nää on kyllä oudot nää polkimit. Tällaisia mä en oo koskaan kyllä. Joo. Onks valot päällä? Oh. Nää on metalliset nää. Joo. Vilkkuvit, hieno. Siis tosi korkealla toi polkimen liukupinta. Oh. Että tätä ei niinku pienijalkainen pysty kovin helposti ajaa. Ihan valtava toi polkimen liike. No niin on kyllä jarrupolkimessa. Mutta en tiedä mitä tästä tulee. Menikö nyt? Meni. Eiks vilkko palaudu itsestään? Palautuu se. Okei. Okay. Tai ainakin jostain suunnasta. On tää valtava kokoinen ruori tää, mutta tosi kevyt ohjaus. On. Kyllä. Tietysti kun on kapea rengas vielä. Juu, auttaa paljon. Mut nää polkimet, voi herra jumala, nää on ihan kamala. Siis pitää niinku pitää jalka ilmassa, että se pystyy. Juu, kyllä. Mut tässä on tää erillisrunko taikka alusta. Sen takia ne pitää olla siellä niinku levyssäkin. Joo. Se hyvin tää kyllä kulkee. Joo. Tulee huomaamatta sitä vauhtia. Me ei kyllä uskalla paljon mittaria vilkuilla. Ainakaan tälle äkkisellä. Oi herra jumala, yli 60 jo. Toi mittari vielä, mä oon verrannut sitä GPS, niin se näyttää kyllä tosi tarkasti Okei. nopeuden, että jos vauhti tuntuu kovalta, niin se johtuu siitä, että sulla on paljon vauhtia. Ai jaa, okei. Mut aja vaan 4, ei sitä kannata heittää. Tää on melkein kuin tämmönen dieselkone. Ai tää on dieselkone. Boxerkone, onko siinä paremmin vääntöä kuin rivinen? No se, eihän se siitä muista suunnitteluparametreista, mutta tässähän nyt tietysti saattaa olla vähän. Mut tiedätkö minkä takia ne on alun perin päätynyt tuohon boxerimoottoriin? Jaa, hyvä kysymys. Joo, en mäkään tiedä, mä ajattelin, että Joo. tiedän. Ainakin painopiste on varmaan vähän alempana, mutta tuskin se nyt on ollut kovin tärkeä kriteeri silloin. Niin, Oi ja mutka tulee ja vitsi on kyllä tää jarrupolkimen liike on 0,5 metriä, niin ihan kauhea. se voi olla, että se on ollut se ilmajäähdytys helpompi järi. Se on totta joo. Ei nyt kovin hienostuneesti mennyt noitten röpelöiden yli, mutta On se kuskistakin kiinni. Et takamoottorisuus ja sitten tuo jäähdytysvalinta, niin olisiko ne sitten niin. syypäänä? Ja kyllä niin taas sitten takamoottori on se on niin vetopidolle. Nämähän on ihan valtavan hyviä. Joo. Edelleen jokkiksessa sen takia, että nämä lähtee siitä viivalta hyvin. Joo. Ja siis monihan kehuu, että niinku, kupla on kaikkeen nähden hemmetin hyvä talviauto. Niin. Ei nyt lämmityksen puolesta, mutta etenemiskyvyn puolesta. Joo, kyllä. Tuossa kun olisi ollut katsomassa tuossa kurvissa, olisi nähnyt kun rengas taittuu. Mutta rumpujarrut joka nurkassa. Joo. Onko teknisiä. tehostetut jarrut? Ei ole tehostusta. Joo. Varmaan tunnet sen. No joo. No siis se on mun mielestä aika nyt näin 2 jarrutuksen jälkeen vähän tunnoton se volyymi. No. Mut kyllä mä oon testannut. Kyllä sieltä sitä jarruvoimaa löytyy. Joo. Kyllä sen saa pysähtyä ihan ripeästi, jos tarvetta tulee. Niin jos jalan pituus vaan riittää, koska toi polkimen liikerata on niin pitkä. Siis ei mitään mahiksi pitää niinku kantapäätä lattiassa ja painaa polkimia. Joo. No se on nyt outo, mutta mikä tässä on tutun tuntusta? Sä ainakin kehasit, että ovesta tulee hyvää No, joo, kuvahdus, siis, kun joo, lyö kyllä. kiinni. Oven käynti on kyllä tosi jämäkkä, kun miettii, että tää on niinku 52 vuotta vanha auto, niin ihan mielettömän hyvin toimii ovet ja oven lukot. Ihan tuntuu niinku uusi. Ei meille kävi tsekä. Joo. Laita lapun lattiaan nyt, niin kokeillaan mitä se vetää. Ei vielä toi kytkimen käyttö ei nyt ole ehkä ihan. Siellä on enemmänkin kierroksia vielä. Mulla on lappu lattiassa. Joo. Ei ole kierroslukumittaria, niin ei oikein tiedä paljon uskaltaa. Ei, mutta
Sen takia sulla on korvat. Niin. Mutta yllättävän hiljainen toi on siis toi moottori. Kaikkea taustameluahan tässä on aika paljon, mutta Joo. ei se moottori näe niinku mitenkään häiritsevää. Ei. Siitä saa just, sanoisiko sopivasti palautetta. Niin. Kuulee sen kierrosluvun, niin ei sitä jää kaipaamaan juurikaan sitä mittaria. Kierroslukumittaria. Mä oon kyllä positiivisesti yllättynyt tästä suorituskyvystä. Mä oon jotenkin kuvitellut, että kuplat olisi vähän sellaisia golf-autoja. Että Joo, siis mulla oli ihan sama ajatus, mutta toki siinä voi olla se, että ne varhaisimmat kuplat oli niitä 1100 ja 1200 ja joo. Mikä on suurin sitten, mitä on ollut? no kyllä se 1600 ne on ollut. Sittenhän toki niitä on samaa moottoria ollut pakumalliin. Näihinhän sitten niin tavallaan valikoimaan, jos haluaa tehdä moottorisväppejä, niin löytyy vähän isompiakin siitä. Mutta tästä se, niinku se munkin ID-bussin sukujuuret on alkanut. Ehdottomasti juu. Pallokeula. Kyllä. Jos tää on vauhtimuna, niin se on sit vaan tavaratilaksi jatkettu vauhtimuna. Tiedätkö, mitä tää on maksanut uutena? En tiedä kyllä sitä. No tiedätkö, mitä tää on nyt maksanut sit kaiken kaikkiaan tää kunnostaminen? Kunnostaminen. Oli siellä kuulemma monen tonnin edestä ostettu osia. Joo. 3 tonnin edestä. Ja säkin oot nyt sunkin aikana tässä on jo. Mä oon varmaan 600-700 mennyt mulla. Sisältää sen vaihtomoottorin kyllä. Joo. Mut mullahan olisi tähän vielä isompi kaasari. Ei tarvi yhtään isompaa. Imusarja vaan puuttuisi siitä välistä, mutta se täytyy sanoa vielä omalta osalta, tämän työn osalta, mitä mä tähän autoon tein. Ihan helkkari monta tuntia on mennyt siihen, että mä oon miettinyt vaan, mihin tää osa kuuluu. Mitä tän täytyisi tehdä? Kun mullahan ei ollut mitään käsitystä koko autosta, missä niinku hallintalaitteiden pitäisi olla, mitä niinku edes ominaisuuksia tässä autossa on. Niinku, muun muassa se, että eihän tässä ole parkkivaloa. Niin Kyllä tää kiihkeämmin kulkee kuin transiittia. mulla on ollut semmoinen tässä just hyvä niinku tavallaan suorituskykytesti, että paljon saa nopeutta tähän liikennemerkkiin. Paljon eksat. Lähinnä hitaiden autojen kohdalla. Okei. Et Transitilla sai tohon joku 65. Niin, täällä meni yli 80. Joo, mä oon saanut, kyllä täällä saa jotain 90 tohon Joo. mittarin mukaan. Ja siinä punaisella kädillä, mikä mulla oli, sai 80-85 Joo. hyvänä päivänä. No nyt tähän alkaa vähän tottua näihin polkimiin, niin nyt tää alkaa ehkä vähän sujuuttaa. Joo. Mutta aika kiva. Mä oon positiivisesti yllättynyt. Joo, mä oon ollut niinku kaikin puolin positiivisesti yllättynyt siitä, että se ei ollut semmonen laiska, täysin ilman tuntumaa oleva kulho. Niin. Et kyllähän tässä on niinku Ja saksalaisen auton tuntuu. ja sit jotenkin, kun katselee tätä autoa tuolla nosturillakin altapäin, niin tää on jotenkin niin nerokkaan yksinkertainen. Juu. Se on tässä on mun mielestä tosi hienoa tässä autossa. Kyllä. Eli koeajo nyt varmaan sitten päättyy tähän ja mistäs tää sammuu tuolla? Virtalukosta. Noin. Onks valot? Siitä valot puhuttaa. Mut hei, kiitos koeajosta ja hienoa työtä. Kiitoksia. Ja terveiset vaan sinne appiukolle Ossille sinne ruudun toiselle puolelle, että nyt voit tulla sitten tänne koeajamaan autoasi. Ehdottomasti tervetuloa. Mut käykäähän kommentoimassa, mitä tykkäsitte Volkswagen Kupla 1372 vuosimallia. Voisiko tässä olla teille seuraava auto? Käykää koeajamassa, jos vaan suinkin mahdollista. Ja käykää kommentoimassa, tykkäämässä ja tilatkaa kanavaa. Ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!